Tässä teillä on kuppi, veitsi, temppu, level 1. Seuraa, miten toimitaan. Täällä on merkitty 4 paikkaa mukeille, jotka mukit asetetaan tarkalleen oikeaan kohtaan. Ei milliäkään yli eikä vajaaksi. Noin. Käytössä on sen lisäksi veitsiä, 4 kappaletta. Ja 5. muki pitäisi saada tuohon keskelle ilmaan, tuohon rastin päälle, niin että se on siinä. Ja näitä veitsiä voi asetella vaikka sitten näin, jos haluaa, jos pysyy. Ja voi yrittää vaikka yöllä veitsellä, jos sen saisi pysymään tuossa. Veitsiä on 4. No, ei pysynyt. Yritä itse parempi. Ja sitten kun ykkösleveli on tehty, niin täällä on level 2 ja level 3, jossa mukit ovat vähän kauempana. Yrittäkää yksi kerrallaan saada homma toimimaan. Kaikki onnistuu, voin näyttää sitten, kun tuun takaisin.